ei näistä diagnoosista pääse eroon, kun ne on kerran saanut. Onko ADHD-diagnoosien määrässä jotain yleistäkin problematiikkaa? Siinä on käynyt nyt niin kuin monissa psykiatrisissa diagnoosissa. Psykiatrisilla diagnoosilla on sellainen ongelma. Jos joku diagnoosi keksitään ja se tulee niin kuin muotiin, niin sitten sillä on taipumus levitä. Ja yksi sellainen diagnoosi, mikä oli keksitty, jota ei ole psykiatrisessa tautiluokituksessa, oli tämmöinen kuin läheisriippuvuus. Tätä läheisriippuvuutta ruvettiin kauppaamaan. Katos näitä oireita. Olisiko sulla tämmöinen tausta ja näitä oireita? Sitten kaikilla oli yhtäkkiä se. Ja se niin kuin levisi kuin joku tsunami. Niin nyt tämä neuropsykiatriset häiriöt on levinnyt samalla tavalla, että tulee yhä enemmän ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että heillä on. Se voi olla niin, että joku tietty häiriökuvaus, joka ei ole mitään mitattavissa olevan sairautta, vaan se on enemmän niin kuin, että makuasia, että onko sulla vai eikö sulla ole. Mutta tästä tulee aikamoinen soppa, kun ei näistä diagnoosista pääse eroon, kun ne on kerran saanut.